hämäläinen Jagon kanssa. Hämäläinen, joka toisessa kaudella latoi hyvän maalimäärän Sapko-paidassa. Nyt haetaan jälleen Luukulle paikkaa. Siinä on muutamakin tontti. Hämäläinen pääsee laukomaan ja sitten nousee kädet pystyyn ensimmäistä kertaa tässä kamppailussa. Onko kiekko sitten maalissa? Lähdetäänkö vielä videolle? Siltä vaikuttaisi, että Ketterä tästä 1-0 johtoon siirtyy. Rasmus Hämäläinen taistelee limpun sisään. Ja kyllä vain. Kyllä se maali on. Ja sinne ei mitään videoltakaan tarvitse tätä tarkistella. Rasmus Hämäläinen maalin tekijänä. Ketterä siirtyy kamppailussa 1-0 johtoon. Tahto maalilla. Ketterän ykköskentä lisältä hyvä vaihtomies. Se tuottaa nyt tuloksen. Sjöholm tulee nyt vasemmalta sisään. Sjöholm hakee painettomalle puolelle ja jos olisi tullut perille, niin siinä olisi avautunut sitten aivan huippuluokan paikka Hämäläiselle. Peltoarvo pääsee paikkaan ja Jussi Peltoarvo sivaltaa tämän ottelun tasoihin. Jussi Peltoarvo ja maali numero 1 tähän kauteen tälle työtelijälle laitahyökkääjälle. Ja kiekko Vantaa tulee 1-1 tasoihin. Jussi Peltoarvo maalin tekijänä. Tästä se lähtee. Peltoarvo nappaa itselleen karkin ja tulee hyökkäysalueen sisään. Haastaa erinomaisesti siihen keskustaan. Pieni feikki ja tämän jälkeen tarkka laukaus. Ja se yllättää Santeri Lipiäisen ja ottelu tasan 1-1. Jussi Peltoarvo, 24-vuotias Järvenpään Haukkojen kasvatti. Vantaalla syntynyt hyökkääjä. Kauden ensimmäinen Metsola. Saarelainen pääsee paikkaan. Nyt on Montola paikka ja Monto iskee siitä kiekon taidokkaasti reppuun. Ja kiekko Vantaa siirtyy ottelussa 2-1 johtoon. Maalintekijänä Joona Monto. Joona Montolle tämän kauden 5. osuma. Upeaa kautta pelaa taikuri Monto. Nälkäisesti lähtee kiekko Monto tähän hyökkäykseen. Saarelainen tuo hyökkäysalue kiekko lähtee vetämään. Aavistuksen onnekkaasti kiekko tulee siihen Montoon ja luistelulinjalle ja tästä vaikeasta asennosta taikuri Monto saa erinomaisen laukauksen aikaa vielä ja kiekko Vantaa 2-1 edelle. Marlo Koponen hakee palanen sitten Koposen lapaa. Marlo Koponen kyllä todella hyvä tekijä tähän sarjaan. Tulee olemaan paljon hyötyä hänestä kun sieltä tulee sitten tämän kamppailun tasoitusmaali. Maalin tekijänä Keupa HT, kun Ketterä nuorukainen Mikko Haaparanta, 21-vuotias Ketterän oma kasvatti, napauttaa siitä uran ensimmäisen mestismaalinsa ja kiekko talteen. Ottelu tasainen 2-2. Mikko Haaparanta maalin tekijänä ja kaikki lähtee oikeastaan tuosta Marlo Koposen hyvästä kiekon riistosta. Hieno passi Janne Kettuselta tähän osumaan ja Mikko Haaparanta pamauttaa siitä pikkumustan sisään. Kettuselle sekä Marlo Koposelle syöttöpisteet. Saarelainen täräyttää. Täräyttää kuitenkin nyt Pekseihin ja Sund. Maalin takana sitten Karjalaiselle paikka ja Tyko Karjalainen lataa uran ensimmäisen mestismaalinsa. Jakko Vantaa siirtyy 3-2 johtoon. Tyko Karjalainen maalin tekijänä ja kiekko jälleen kerran talteen. Tässä kamppailussa tehdään ensimmäisiä mestismaaleja Urakalla. Tyko Karjalainen maalin tekijänä. Upea kutti viivalta ja sinne se painuu ohi Santeri Lipiäisen. Joe Sund ja kauden 9 syöttöpiste. Hurjassa iskussa on tämä Joona Monton kentällinen ja se on Monton kentälliselle tähän iltaan ja toinen maali. Maalin tekijänä Tyko Karjalainen. Joel Sundille sekä Miro-Pekka Saarelaiselle tähän osumaan syöttöpisteet. Laukausviivalta missään nimessä, kun Kettunen ryövää kiekon Haaparannan paikka ja Haaparanta tulittaa siitä tämän ottelun toisen maalinsa. Joten erinomainen kiekkopeli Mikko Haaparannalta ja toinen maali tähän iltaan Ketterän omalle kasvatille. Jälleen kiekko Vantaalta vähän huolimatonta puolustuspelaamista. Kettunen tarjoilee, Haaparanta kumauttaa ja kiekko ohi Valtteri Ignatievin ja peli tasan 3-3. Ja tämä jos joku on pukukoppimaali. Janne Kettuselle syöttöpiste tähän osumaan ansaitusti Kettuselle. Kettusella nyt 0-2 tähän iltaan ja Haaparannalla 2-0. Sitten aloitellaan tämä voittolaukauskilpailu. Ja sen aloittaa
ketteränä Valtteri Lipiäinen, 21-vuotias Saipa, kasvatti viime kaudella siis 40 täppää tässä sarjassa. Valtteri Lipiäinen lähtee vauhtiin, vastassa Valtteri Ignatiev. Lipiäinen harhauttelee ja harhauttelee tyylikkään osuman. Ja ketterä voittolaukaus kilpailussa 1-0 johtoon. Valtteri Lipiäinen on hyvä näissä rankkareissa. On taitava peluri. Jakko Vantaan ensimmäinen laukoja on maestro Joona Harjama. Ja vastassa hänellä Santeri Lipiäinen. Kestilä seuraava laukoja, 70. mestisottelu tänään Vyölle. Teki tosiaan liigadebyytissään heti 2 maalia kärppäpaidassa. Ja nuorten SM-liigan maalikuningas 2015. Kestilä vauhtiin, kiekko pomppii jonkin verran, mutta ratkaisu on kylmän viileä. Aku Kestilä, komea rannen laukaus ja 2-0 ketterä voittolaukaus kilpailussa johto.